me saatiin tänä viikonloppuna niin monta isoa yllätystä, että me halutaan jakaa nämä teidän kanssa. Me tullaan myös juttelemaan meidän parisuhteesta, miten me ylläpidetään meidän suhdetta, minkälaisia ongelmia meillä on ollut tällä hetkellä. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Visit Kouvolan kanssa. Tervetuloa mukaan. Parisuhde on muuttunut, niin kun lapsi syntyy ja tulee kuvioihin ja me ollaan perhe. Ja tavallaan, että kyllähän se nyt tiesi, että sit se lapsi on koko ajan ja niin kun se on mukana ja sitä hoidetaan. Ja, mutta mä en ehkä jotenkin silti ymmärtänyt sitä silloin, että oikeasti meidän, se aika, milloin me ollaan vaan me kaksi, niin sitä ei niin kun paljon enää ole. Niin. Meidät on kutsuttu yllätystreffeille Tomaksen kanssa. Jätettiin äsken Isla hoitoon ja hypättiin autoon ja mennään avoimin mielin katsomaan, että mikä meitä siellä odottaa. Mukaan piti ottaa uikit, saunahattu, pyyhe, yöpymisvaatteet, villasukat. Ai sulla on passi ja hammasharja. Me mennään nyt kohti Kouvolaa. Moikka! Me ollaan ilmeisesti yövytään tässä rakennuksessa. Meillä on niinku, meillä on niinku yö varattu, maksettu tänne. Mitä sulla on tää laukossa? Miksi tää painaa näin paljon? Tää on tämmöstä parisuhdeterapiaa. Ja nyt lähdetään puhdistautumaan. Tarkoitus olisi varmaan meillä Titan kanssa, että Titta avautuu mulle kaikesta, mistä sä oot tyytyväinen tässä parisuhteessa. Ja mä kerron, kuinka kaikki on niin sairaan hyvin. Ja toivottavasti nukutaan hyvin ja ollaan uudesti syntyneitä aamulla. Hyvää ystävänpäivää, Titta. Niin tää tommoista. Eli Kouvolan vaakunassa. Missä me ollaan? Tää oli reppu! Tässä myös onnioravat Islalle ja tulevalle vauvalle. Kato. Oikeesti? Kelaa, nää seuraa meitä tubes. Kato! Mitä mä aina teen eka hotellissa, niin mä katson yleensä ikkunasta ulos ensimmäisenä. Joten mä haluan tehdä sen täällä. Oikeesti? Mä aina hyppään sängylle. Kato! Täällä on tämmönen ihana hedelmälautanen oottamassa. Oho! Kato kuinka iso! Oho! Täällä mahtuu niinku... Koko Hallorannin perhe. Niin. Ja ne ihanat kylpytakit. Mä niin ootan, että mä pääsen jo kääriytymään tähän näin. Bistro Goutu tarjoaa teille välipalaa ennen seuraavaa yllätystä. Hyvää ystävänpäivää. Kiitos. Meillä on tämmöiset alkoholittomat ihanat alkutrinkit ja me kuultiin huhua, että tähän on lirautettu lemmentippoja sekaan. Mitä liian se sitten tarkoittaa? Tämä ravintola on kuulemma tunnettu siitä, että he tarjoilee paikallisia herkkuja. Eli meidän lautaselta löytyy paikallisia lihatuotteita, palvikinkkua, kypsytettyä paikallista juustoa. Vitsi, tää on hyvää. Hyvää ystävänpäivää. Kiitti. Saavuttiin just kaupungin teatteriin ja ollaan menossa katsomaan näytelmä nimeltä Vaimoni on toista maata. Ei olla pitkä aikaa käyty, etenkään nyt kun on Isla ollut, niin ei se jaksaisi katsoa vielä teatterinäytöstä. Niin on tosi kiva mennä. Kohta alkaa. Siis mun on pakko myöntää, kun tää juttu alkoi, niin mä niinku muistin, kun mä kysyin sulta tossa, että onks tää niinku joku parodia niinku meidän elämässä? Okay. Mä oon varma, että kohta tulee valokeila tai joku semmonen prank. Me saatiin paikalliset vinkit, että missä saa parasta grilliruokaa. Niin toinen oli Tornionmäen joku torkkari ruoka-annos. Mutta tässä oli lähempänä vielä Anttilan Mäkki niminen paikka. Me mennään sinne lähempään. Romanttinen illallinen. Mä tilasin pienet makkaraperunat ketsupilla ja Thomas otti keskikokoiset kaikilla mausteilla. Mä en edes muista, milloin mä oon viimeksi syönyt makkaraperunat. Kello on 10:15, se on 10:15 meidän nukkumaanmenoajan. Se on yli tunti meidän nukkumaanmenoajan. Mutta ehkä me ollaan tässä vaiheessa, tässä elämäntilanteessa arvostetaan sitä, että halutaan nukkua kunnon yöunet ja sit jaksaa taas huomenna aamu 6:00 olla pirteänä. Niinpä. Määrä se tunti sitten. Tunti sitten? Vähän ennen kuutta taas. Silloin tottu niin siihen, että herää just siihen aikaan.
Muistatko tämän seurustelu sinun kanssasi on elämäni parasta aikaa? Mm, 2010. Nyt on tasan 2020. Mm. Mä tein tämän kirjan Tomakselle silloin lahjaksi ekan vuoden seurustelun jälkeen. Täällä on kaikki meidän semmoiset one-linerit ja vain meidän jutut kirjoitettu tänne isolla ja pienellä fontilla tänne väliin. Ja me ei enää edes, tai siis mä en ainakaan enää edes ihan kaikkia näitä muista, että mitä nämä tarkoitti. Tehotreeniviikko ja vippiviikonloppuja. Mielihyvää, toisen Jukka-poika-biisi. Yllärilahjoja. Pienistä asioista nauttimista. Mm. On täällä niinku edelleen semmosia juttuja, mitä me niinku elämässä noudatetaan. Ja niin. Oltiin tämmösiä juhlioita silloin. Mm. Joka kuvas meillä on melkein jotkut viinilasit kädessä. Tai... Niin, joka viikonloppu piti niinku juhlia. Se oli niinku se juttu tosiasiassa. Tehtiin aika paljon töitä, mutta sitten nautittiin kaikki se vapaa-aika aina ihan täysillä. Joo. Kaikki meni, mikä tuli. Mm. Se on vähän semmoinen. Mut ei, kyllä me säästettiin tässä niinku kesälläkin ja sitten me lähdettiin sinne Meksikoon. Sä oot kirjoittaa mulle rakkauskirjeen. Moi purnukka. On sua jo ikävä. Ja me vietettiin kuukausi treffejä, muistatko? Joo, muistan. Vietettiin kuukausipäivää. Tämä oli seurustelun kuukausipäiviä ekana vuonna. Niin. Tämä oli joku 9 kuukautta yhdessä päivä tai joku. No miten sä näet, miten meidän niinku elämä ja parisuhde on muuttunut niinku verrattuna tähän? 2010 vuoteen. Kaikki vaatii paljon enemmän suunnittelua. Niin, niin. Että voihan Islankaakin lähteä syömään tai tekee jotain, mutta sitten pitää miettiä, että on syöty se aamupala ensin ja milloin päiväunet pitää nukkua ja pakata kauheasti kamekkaan vettä mukaan. Se on muuten totta. Elämä on muuttunut siitä, että me ei haluttu suunnitella mitään. Mm. Me ei haluttu mitään aikataului. Mm. Niin nyt koko elämä on aikataulutettu, koska se on niin tärkeää Islalle myös. Se, että meillä on ne aamut ja illat ja päivät ja tarhat ja muskarit ja kaikki. Mutta sitten kun miettii esimerkiksi sitä vauvavuotta, niin se oli jo tosi semmoinen hektinen meille. Joo. Ja niin kun se oli niin väsyttävää se, että ei saatu itse yöllä nukkua. Mm. Ja kyllä mä veikkaan, että siinä tavallaan se parisuhdekin kyllä otti osumaan, kun ei niin kun jaksanut tehdä mitään niin. Ja ei ehtinyt. Ja niin. Me oltiin vähän kiukkusia ehkä. Joo, no kai sitä nyt, niinku, siis, niinku jos me 8 vuotta ladattiin akkuja, ja sitten tuli Isla, niin ne kyllä niinku meni kaikki akut siinä ensimmäisessä vuodessa. Ja kyllä tässä niinku vanhempina on oppinut semmoista tiimityötä ihan uudella tasolla tavallaan. Niin meidän pitää pelata entistä enemmän yhteen ja niin. Että saadaan niinku kaikki arki rullaamaan ja huolehdittua Islasta. Joo, enää ei voi vaan silleen niinku mököttää. Tai sitten niin, sille miettiä, että niinku jotain. Nyt meidän pitää vetää tätä köyttä yhdessä. Niin. Sitten molemmat niinku tietää sen, okei, no kiitos kun että huomioit, että mä halusin hetken mököttää. Ja nyt mä hoidan tämän, hoidassa toi, tehdä tää toi, niin. Tiimi pelaaminen korostuu nyt. No haluisit sä viettää enemmän aikaa tälleen yhdessä, tälleen kahdestaan vaan ilman niinku mitään babies, jos sä saisit valita. No kuinka usein niinku tällä hetkellä on tämmösiä? Kerran vuodessa. No on ne ollut useammin. Ekan vuonna kaksi ei ehkä vuodessa. Ollut. Mutta ollaanhan me nyt oltu niinku... Nyt on ollut aika pienen ajan sisällä. Onko tämä 3. kerta? Niin 3 kertaa vuodessa. Ei kun pienen ajan sisällä. Ehkä kerran 6 on nyt ollut tai kerran 2 kuukaudessa. Aina ei voi järjestää mitään tämmösiä niinku yhden yön juttuja, että lähdetään nyt minilomalle jonneen. Mm. Mutta ehkä semmoiseen niinku arkeen haluaisi enemmän semmoista... Niin kuin pieniä hetkiä, niin kuin esimerkiksi sen jälkeen, kun Isla menee nukkuu, että minusta tuntuu, että nytkin ollaan katsottu ihan liikaa jotain sarjoja. Niin, mutta silloin on myös tosi väsynyt. Mä mieluummin teen sunkaan niin kuin lounasaikaa jotain, mennään sinne ravintolaa tai jotain. Nyt on niin kuin itsellä ainakin nämä viime viikot ollut ja kuukausi ainakin, niin. 2 kuukautta on ollut niin huono olo. Mm. Ja se on just tullut siihen ilta-aikaan, että ei ole jaksanut tai pystynyt tekemään. Mä oon ollut vaan sängyssä itse silleen, tai mä haluan jo käydä nukkumaan. Mm, mä en pysty tulemaan sun lähelle tälleen kuin listerinäit ja kaikki suuret. Mutta siis, no nyt voi sanoa, että eilen oli 3. ilta putkeen, kun mulla ei ollut kovin paha olo. Että mulla oli semmoinen pientä etomista, mutta niinku ei ollut yhtään semmoista enää, mitä se on ollut kotona viime viikot. Niin. Et hyvällä tuurilla se on nyt menossa ohi. Niin. Olisiko meillä takaisin menemistä sinne vanhaan elämään? Kiinnostaisiko sinne niin kuin mennä silleen, että voisi vaan tosta toi piu piu? En mä vaihtaisi sitä, en jos niin kuin saisi vaihtaa. En. Siis mun mielestä tää on kiva tälleen, että voidaan niin kuin välillä tehdä tällaisia juttuja. Mun mielestä on ihanaa, että tämmösiä voidaan tehdä ja niin kuin
monesti sanotaan sitä, että kun lapsi syntyy, niin pitää olla ne turvaverkot ja joku hoitaja lähellä tai muuta. Mm. Niin kuin tavallaan nyt ymmärtää sen, että onhan se ihanaa, että pystyy luottaa johonkin, että pystyy jättämään oman lapsen hoitoon ja saa sitä yhteistä aikaa. Niin. Että niin kuin sanotaan, että se on tärkeää, mutta onhan se oikeasti ihan sikatärkeää. Joo, siis jos ei olisi mitään turvaverkkoa tai ketään, että voisi sille, että hei, mun pitää vaikka nukkua nyt yksi päivä. Mä haluan vaan olla kotona ja nukkua. Voisitko katsoa mun lasta? Mm. Niin. Niin meidän viime treffithän oli, että me vietettiin vaan koti-ilta, muistatko? Mm, niin, että se oli ihanaa olla niin silleen kotona vaan, että ei tarvinnut tehdä mitään. Niin, että otettiinko me jotain herkkuja ja syötiin ja sitten vaan oltiin kotona. Mm. Mm. No mun mielestä ne pidetään meidän parisuhdetta kyllä loppujen lopuksi niin kuin kokonaisuudessaan ihan hyvin yllä, että me tehdään tosi paljon asioita yhdessä. Mm. Tehdään töitä ja harrastuksia yhdessä ja me ollaan kuitenkin hyvä tiimi. Niin, tai musta tuntuu, että ei ole olemassa muuta semmoista vaihtoehtoa, etteikö me oltaisi niinku tiimi. Musta tuntuu, että ei tulisi niinku mitään, jos emme yhdessä tehtäisi niinku olla toistemme tukena. Ja mä arvostan sitä, että me tehdään tosi paljon juttuja yhdessä. Mm, se on niin tärkeää. Mm. Ja mä tykkään tehdä sun kanssa juttuja. Harrastusta, luovaa juttua ja se on mulle tosi tärkeää. Jos emme sitä tekisi, niin en mä tiedä. Tämä on ehkä yksi sellainen salaisuus tälle pitkälle suhteelle, että tehdään yhdessä juttuja. Mm. No mun mielestä ehkä salaisuus on se, että me jutellaan kaikista asioista, että me ollaan alusta asti puhuttu niin kuin kaikesta. Niin. Hankalatkin asiat on niin kuin aina sanottu sitten jotenkin suoraan, että on saatu suu auki. Eikä mennä mököttää yöllä. Tai ehkä vähän mökötetään, mutta sitten sovitaan ennen kuin mennään. Niin. Eikä me nyt kauhean useasti tapella, mutta kyllä me ollaan välillä äksyjä. Niin, mutta me osataan myös pyytää anteeksi. Sellainen rähinä. Niin. Niin kuin ne kaksi oravaa tuossa riitelee. Mutta se on väsymys. Se on väsymys ja sitten se on sellaista lievää stressiä. Mm. No kyllä sen huomaa, että jos on jo, meillä on tosi tiukka aikataulu ollut, niin sitten mä en ollaan semmoisia äkäsempiä. Niin. Mutta sitten toisaalta tuntuu, että sitten kun meillä on tämmöisiä pitempiä yhteisiä hetkiä, niin kuin vaikka ollaan yksi yö jossain lomalla. Se auttaa jaksaa kyllä. Se auttaa ja sitten jotenkin me saadaan siitä uutta energiaa ja sitten niin kuin jotenkin. Mä tiedän sen mun korvien välissä, että nyt sä oot päässyt lepäämään. Mm. Sä oot ollut just semmoisessa niin kuin retriitissä ja lomalla. Eli enemmän tämmöisiä retriittejä vai? Retriitti. Niin, mä ajattelin, että tää on tämmönen niinku miniloma. Hmm. Mennäänkö me sinne aamupalalle? Mä tarvitsen kyllä kahvia tai vähän vielä piristän. Tää jatkuu tää koko retriitti vielä lähilomaan. Tosi hyvä. Mitäs tää oli? Tää oli siis kirsikkamehu, joka on tästä paikalliselta Mustialan viinitilalta. On kyllä kiva, että on niinku semmosia niinku paikallisia niinku hilloja ja paikallisia juttuja. On. Ennen me käytiin Thomaksen kanssa paljon museoissa, etenkin silloin kun asuttiin pääkaupunkiseudulla, niin jotenkin vierailtiin tosi useasti. Nyt Islan kanssa ei olla enää käyty oikeastaan ollenkaan. Tämä on nyt eka kerta pariin vuoteen, kun käydään missään museossa. Nämä teokset on kaikki tosi hienoja ja outoja ja täällä tulee aina vähän semmoinen fiilis, että ei tajuu näitä teoksia. Niitä ihmettelee ja kattelee ja kummastelee ja ihailee tavallaan, mutta sitten kuitenkin miettii, että mä en yhtään tajua, mistä se on kyse. Mä ehkä katson näissä kaikissa töissä. Mua puhuttelee semmoiset, mitkä on ehkä niinku jollain tietyllä piirustus- tai maalaustekniikalla tosi laadukkaasti hyvin toteutettu. Et siinä on jotain semmoista, mihin mä löydän semmoista samaistumispintaa. Mut sit kun se menee semmoiseksi very weird, niin sit mulle tulee semmoinen fiilis, mitä tän taiteilijan päässä on liikkunut. Näissä teoksissa ei niinku kaikissa ei lue, mitä ne on tai mitä tunteita sen olisi tarkoitus herättää. Et se on varmaan just sen takia, että se jättää katsojalle sen fiiliksen, että sä voit itse päättää, mitä sä tunnet. Tai se herättää keskustelua kaikkien ihmisten kohdalla eri tavalla. Niin siksi ne on vaan silleen outoja, että sä vaan tuijotat sitä ja sit sun tulee vaan jotain fiiliksiä. Ja niin se on varmaan tarkoitus. Tää siemeninä on. Tää paikka, missä me nyt ollaan, on tämmönen Dreaming Pod niminen teos. Ja täällä pitää unelmoida. Eli pitää ottaa tämmösiä siemeniä ja istua alas ja unelmoida. Ja sitten ne unelmat siirtyy näihin siemeniin. Ja nää istutetaan oikeesti ensi kesänä jossain unelmien puutarhassa täällä Kouvolla. Haluatko maittaa? Maistaa.
jossain saunalla saunomassa. Ja me ollaan nyt ainakin 5 kertaa jo käyty löylyissä ja tultu tähän ulos ja harjoiteltu tätä kylmyyden sietämistä. Ja nyt Thomas sanoo olevansa valmis, että hän uskaltautuu menemään tonne uimaan. Et katsotaan, miten käy. Täällä on siis +1 astetta tällä hetkellä lämpöstä. Ja vesi on aika kylmän näköistä. Kato Thomas, tuolla on poreita. Poreamme. Houkuttaako? Ei kyllä ihan hirveesti houkuta. Eikö se tuo antaa sun kättä ollenkaan? Mitä jos mä liukastun? No ehkä pidät kiinni vaan. Pidä hengestä kiinni. Okei. Okay. Kaikki mekin tehdään kuule. Miltä tuntuu? Sama. Takaisin. Kuka tuo tunto? Eikö se palautuuko? Että tunto hävisi. Hän meni nyt takas saunomaan. Katsotaan, jos kohta tulisi sitten kertomaan, että miltä se tuntuu. Ai menkö uudestaan? Niin. No en. Se tuntuu sellaiselta kuin tunto katoaa vyötäröstä alaspäin. Niin siltä se tuntuu. Tuntuu kuin tunto katoaisi. Nyt on saunomiset saunottu ja lähtään kotimatkalle. 1,5 tuntia kotimatkaa ja sitten haetaan Isla hoidosta ja mennään kotiin. Oli tosi ihana viikonloppu, eikö ollut? Joo. Oh, tää oli niinku niin loistava päätös, tää tämmönen saunominen ja tämmönen. Mä oon niin levännyt. On ihan rento olo. Mun silmät vaan painuu kiinni. Ja nyt vois mennä takas sinne hotelliin. Niin vois. Toivottavasti tykkäsitte meidän lähilomalla videosta. Ja olisi tosi kiva kuulla teiltä kommentteja siitä, että miten te ylläpidätte pitkää parisuhdetta tai mikä on pitkän suhteen salaisuus, etenkin niin lapsiarjen keskellä. Vai käyttekö tekin sitten vaan kerran vuodessa treffeillä tai kerran 2 vuodessa? Se oli tosi kiva. Ja kiitos he kaikille järjestäjille, kaikki jotka halusi niinku näyttää meille noita paikkoja ja maistella niitä herkkuja ja kaikkea. Ja etenkin kiitos paikallisille, ketä niin tavattiin. Oli tosi mukava tavata uusia ihmisiä ja saada vinkkejä ja jutella kaikista kouvolalaisista jutuista. Ja kaikista Instagram-viesteistä, mitä me saatiin. Kiitti. No nyt lähdetään ajelemaan. Okay. Nähdään seuraavalla videolla. Moido. Moikka! Muistakaa pistää meidän Instagram-kanava seurantaa ja tilaa meidän YouTube-kanava. Nyt häivitään. Alright, let's go! Hei Kouvola! Moi Kouvola! Mä en ikinä uskaltais noin lähellä avantoa uiskenne, ei kun luistelua.